Morjes, me ollaan kokoomuslistoilla. Täältä löytyy uusia ehdokkaita. Kattokaa, mitä täältä löytyy. Moikka, mä oon Hateilan Iina. Mä oon Mäntyharjun kunnanvaltuuston ehdolla numerolla 64. Okei, Iina, mikäs Mäntyharjussa on tärkeintä? Miten iso kaupunki se on? Mäntyharju on itse asiassa kunta, 6500 asukasta suunnilleen. Eli siellä on sopivan kokoinen lapsille kasvaa ja meillä on hyvät koulutuspalvelut, koska niihin on nyt panostettu, just rakennettu uusi yhtenäiskoulu ja lukio rempattiin tässä pari vuotta sitten. Okei, kumpi on parempi, Mäntyharju vai Mäntylahti? Mäntyharju. God damn!